They say we are crazy people, but actually we're not. We are just from Finland. Bailando, bailando. Az a lényeg, hogy megint nyakunkba veszük az országot, és onnan fogunk tájékozni egy éveket küldeni, csak annyi a különbség, hogy nem Magyarország, hanem Finnország. Finnországban lakik Anita kislányunk, akik innen üdvözlünk egy puszilunk. Nem sokára ott lesz, és a város neve, ahova fogunk menni 8 napra, így pedig... A Kukkolapurga, oda megyünk. Onnan fogjuk küldeni nektek a videókat és a tájékoztató filmeket. Üdvözlünk mindenkit, sziasztok! Sziasztok! További szép napos idő! Sietünk! És kellemes időtöltés mindenkinek! Sziasztok! Találkozunk hamar! Ja, és amit elfelejtettem, 2017. július 8-a szombatban. Minden jót, sziasztok! Néztek, hogy ki vagyok, érted? Ki ez, aki ezt videózik, fényképezik, minden csinál. Asi, mitä kyrpä? Tää olis muuten valmista. Vedätkö käteen vai pannako pakettiin? Ei kun mökin lähtärillä. Kolme on itta sää. Ihan yksissä vaan. Hello. Onks sulla vähän tylsä? Voi numero. No, enköhän mä jotakin keksi. Natuna rannalla. Kuna matata, ei tätä viidakko poikaa pelota ees haikala. On varmaan taivas sunkaan rakkauden laivassa. Eikä tällä hetkellä täällä järvellä muita kaivata. Onks sulla piknikkori? Mä oon sun piknikkori. Sä oot kun merenneito, mä vahva kun klingoni.
Paiskoon rannalla lampana, silmillä bandana. Ei saa kurkkia, kosteita turkkia, märkiä hurttia. Kerrankin on kimmankaa ja mun suussa maistuu kirsikkaa. En tahdo nyt en lähteä kotiin vielä ollenkaan. Sä tarjot lisää kakkuun, sanon ei oo ongelma. Lipulipo huuli, onko Bruce Lee? Lipulipo huuli, Romeo ja Juli. Aapuli puuli, järvellä kuuli. Mun sydä meni suuli. Lipulipo huuli, lipulipo lillu. Mitä siellä järven pinnalla killuu? Hei pikkuneiti, saanko mä maista sun pikkuleipi? Don't stop it.
sok szépen össze? Hát nem baj, mert csináltam sok szépen. Nem csináltunk semmit, még majd össze kell forszívozni. Azt majd megcsináljuk. Hát, na mi volt? Milyen jó volt ez a totok? Kolmas päivä sieltä kurkistaa. Hieman hieno säätöolo on optimaaliseen. Hetken päästä alkaa helpottaa. Pian tiluksilla lauluraikaa. Tää on korjaamisen kulta-aikaa. Kukaan meistä ei ole virheetön. Luonnon lapsina on meidät luotu kulkemaan. Mitä yksi päivä sinne tänne vaan. Johtaja ja moni alaosaaja, hammasta purren jo vain antautuu. Alla muiden silmien punainen väri kasvojen, pikkuhiljaa alkaa palautuu. Pian tiluksilla lauluraikaa, tää on korjaamisen kulta-aikaa, kukaan meistä ei ole virheetön. Luonnon lapsina on meidät luotu kulkemaan. Mitä yksi päivä sinne tänne.